Zevc. Adamski. Vapille liukuu sinne myöskin Komarov, pääsee kiekkoon Komarov ja sitten Jesse Joensuulle. Joensuuhan vaihtoi Pohjois-Amerikan taalakaukalota täksi kaudeksi Ruotsin pääsarjaan. Hän on HV:n pelaaja, sitten hyvä jättö tulee ja loistava suomalaistilanne tulee ja siitä tulee maali. Kyllä, eipäs tulekaan. Täällä oli jo varma, että siitä tulee maali, mutta niin se vain kummaa, että maalin kulmalla on vielä siellä Janne Pesosen kädet jähmettyivät sen verran. Entäs nyt sitten? Nyt on maali, no niin. Nyt on kiekko maalissa. Siellä on Jarkko Immonen, joka nostaa kiekon maaliin, eli ensin siinä on Janne Pesosella loistava maalintekopaikka ja kun tää Leo Nuolaisen ennen kuin tipahti, niin selkeä tulee Jarkko Immonen taustalta ja pistää kiekon reppuun. 3.29 ottelun ensimmäistä erää on pelattu ja Suomi menee 1-0 johtoon. No niin, nyt saadaan sitten vähän räväkämpi alku kuin konsanaan Venäjä-ottelussa. Tässä tulee vielä uudelleen sama tilanne, eli sinne maalin kulmalle loistavasti Jarkko Immoselle ja Jarkko Immonen. Ja katsokaa mikä läppö sieltä nassahtaa. Jälleen Immonen hakeutuu loistavaan maalintekopaikkaan ja nostaa sinne maalikattoon komean maalin ja tällä tavalla Suomi tällä maalilla 1-0 johtoon. Se on Jarkko Immosen toinen tehopinna tässä turnauksessa. Mikael Granlund läpyttää sieltä tutulta paikalta jälleen kiekon Immosen lapaan ja 1-0. No, meikäläinen hiuspehko kammataan 2 kertaa vuodessa, joten ykköskiinnitys saattaa olla myöskin minulla. 1-0 tilanteesta Suomen johtaessa lähdetään otteluun toiseen erään ja välittömästi Peter Nedved tuo kiekon Suomen alueelle. Bruuhaa Nedved Irgel ja sitten Martin Sevcin laukaus. Se kilpistyy kuitenkin suomalaispuolustajan jalkaan ja siitä nopealla kaata vastaan Suomi tulee vasta hyökkäykseen. Sieltä odotellaan jälleen, että maalille liukuu Jarkko Immonen ja liukuu sitten saman tien myöskin kiekon häkkiin. Jälleen siinä on sellainen tilanne, että onko siellä Janne Pesonen lopulta, joka sinne sitten maalille menee. Katsotaan vielä uudelleen, mutta kyllä oli makoisa alku. 25 sekuntia ainoastaan ennättää pelata ja kyllä se on Janne Pesonen, joka sinne liukuu. Eli siinä taas odotetaan sellainen puoli hidastettu hyökkäys ja todella upeasti kiekko tuodaan sinne alueelle ja katsokaa kuinka siinä ajaudutaan maalille noin ja sinne menee sitten Janne Pesonen. Ja se on Jarkko Immonen tällä kertaa, joka malttaa mielensä. Ja 25 sekuntia ainoastaan ennättää erää vanhentua. Siinä käy nyt pikkuisen munkki kieltämättä Suomella, koska kiekko kimpoaa siinä matkalla myöskin tsekkipelaajan lavasta. Ja niinpä se sitten yllättää myöskin hivenen maalivahti Jakub Stepanekin. Mutta kyllähän se selvää on, että tämän parempaa alkua tähän ei voi paljon saada. Ja Suomen ykkösnyrkki näyttää nyt sitten ottavan, voisiko sanoa, johtavan roolin täällä. Ja sitten tulee Juha-Matti Aaltonen, seuraava kuti pamahtaa yli maalin ja saman tien Välivaara palauttaa kiekon takaisin sinne tsekkimaalin taakse. Paras mahdollinen alku Suomen joukkueelle ehdottomasti. Tämä oli 20-25, kun ehdittiin pelata ja sitten jo vuorostaan Niko Hoviselle laukaus ja Hovinen nappaa sen haltuunsa myöskin. Vielä kerran sama tilanne uudestaan. Immonen malttaa odottaa ja sinne liukuu sitten kyllä siinä kiekko kieltämättä pomppaa todella ihmeellisesti ja näköjään Immoselle se lopulta merkitään se maali. Eli sinne ei Pesonen sitten kuitenkaan pääse väliin, vaan se Jarkko Immosen laukaus painuu tsekkipelaajasta maaliin. Näin se lopulta tuomitaan, koska niin kuin hidastuskin kertoi, niin siinä se matkalla osuu tsekkipelaaja ja yllättää tsekki maalivahdin. Mutta maali kuin maali, mitä sitä nyt arpomaan sen enempää, kunhan niitä maaleja vaan syntyy. Tsekki vastaa hyökkäyksen Novotny. Numero 29 Jiří Novotny, joka hänkin on 4 kautta pelannut Pohjois-Amerikassa. Nakutti pelaamillaan kausilla 51 tehopinnaa, mutta tässä ottelussa vielä Novotny on ollut melkoisen pimenossa. Pelaa KHL:ssä, hän pelaa kasahstanilaisjoukkueen Baris Astanassa. Liikuu Granlund maalille, loistava syöttö Pesoselle, oi, mikä maali! Nythän tämä alkaa näyttää jo oikein kunnon meiningiltä, nimittäin siinä tulee taas maaginen syöttö. Granlund liukuu maalille ja Pesonen löytyy täysin vapaasta paikasta. Ja kun 12.21 on erää jäljellä, Suomi menee ottelussa 3-0 johtoon ja nyt se merkitään kyllä Janne Pesoselle. Oli todella makoisa maali ja katsokaa miten se taas järjestetään. Niskala avaa laitaan. Ja sieltä tullaan sisään, Granlund leikkaa keskelle ja Pesonen tulee taustalta ja nostaa kiekon pömpeliin. 3-0. Siinä vielä kerran sama tilanne. Ai, tätä on herkku katsella. Ja kyllä Suomen ykkösporukka on ollut nyt hurjassa vireessä. Siihen merkitään
Immoselle ja siihen merkitään Niskalalle tehopisteet. Ja Immonen on varsinaisissa liekeissä myöskin tässä ottelussa Pesosen kanssa. Ja nyt tämä ykkösporukka, jos puhutaan siitä, että minkä takia porukka pidetään kasassa, sama porukka mikä MM-kisoissa oli, niin johan tässä ensimmäisen pelin jälkeen osassa tiedotusvälineitä oli jo itkua ja parkua siitä, kun homma ei oikein toimii ja kuinka Granlund on floppi ja kaikkea muuta siltä väliltä. Ja nyt tämä porukka on sitten vastannut huutoon ja haasteeseen, jämättänyt 3 maalia Tšekin verkkoon. Peli on 3-0 ja kun Hovinen torjuu, niin siinä on tämä homma, mutta siitä tulee myöskin tämän ottelun ensimmäinen rangaistus. Vielä kerran saatte nautiskella tästä. Loistava avaus sinne Niskalalta ja katsokaa Immosen syöttää. Koko Tšekki-porukka liukuu sinne maalille, koska sinne on menossa Granlund ja takaa tulee Janne Pesonen ja rystypuolelta pommittaa maalin kattoon numeroiksi 3-0. Vatanen ja juuri sitä itseluottamusta uhkuen Vatanen tässäkin tuo kiekon Tšekki-alueelle. Immonen pitää viivan kiinni ja sitten pistää rauhallisesti Granlundille, joka ei kiekkoa nyt vielä heti saa haltuunsa, mutta pitää sen verran hallussa kuitenkin, että pyrkii pelaamaan toiselle puolelle. Sinne joutuu jälleen Immonen vähän viilettämään. Pesonen saa Slaavan peräänsä, sitten maalille täysin vapaana Granlund. Ei nyt kuitenkaan laukomaan sinne, vaan rauhallisesti pelaa tilanteen loppuun saakka. Ja sitten tulee loistava syöttö ja tulee loistava maali. Näin siinä jälleen Granlundilta sillä tavalla ilmiöväinen pelaaminen, että hän oli maalin ylkalla kyllä vapaana. Siinä olisi jo moni kaveri yrittänyt laukaisua itse, mutta Granlund on ihan eri mieltä. Ja näin, kun 8:03 on kolmatta erää jäljellä, on 4. kerran Laatta jo siellä Jakub Stepanekin selän takana ja ylivoimamaali. Ja millainen ylivoimamaali. Katsotaan nyt tätä Granlundin touhua, juuri näin. Ei hosuta, ei heiluta, vaan annetaan loistava passi sinne puolustajan paikalta nousevalle Janne Niskalalle. Ja Niskala saa lyödä siinä ranteet lukkoon ja saa tömäyttää kiekon häkkiin. Oli kertakaikkisen hieno maali jälleen. Janne Niskala maalin tekijänä, Niskala maajoukkueen 13 maali. Mutta kyllä täytyy sanoa, että kyllä maestro Granlund on tässä ottelussa ollut ilmiliekeissä. Jos tosiaan joku erehtyi vähän sanomaan ensimmäisessä ottelussa sitä, että pojan peli ei toiminut, niin kyllä tässä on ollut huikeita näyttöjä kyllä Granlundin pelin luvusta, niin kuin edellinenkin tilanne oli. Sitten Lukas Schip ja Tomas Vojcic, mutta taululla ovat tylyt 4-0 numerot.